Hyi helvetti. Oho. En oo koskaan tekee. Niin saa. Morjes. Aha, morjens. No morjens. Morjens. Mitäs te löysitte mun katsojien lahjoituksen laatikot? Joo, sitä löytyy laatua. No niin. Joo, laatua. Pultti pois. Siellä itse asiassa on 3 pultti pois -levyä kyllä. En tiedä kyllä. Niin. Mä vähän luulen, että ehkä toi Matti haluaa ottaa sen mukaan sen. Mutta tässä. Yksi parhaista. Mm. You know why Rich is not here? Pitäis uusia. Kyllä mä tiedän. Hän on kananpaska pillu vitun persereikä. Mm. Kyllä, just näin. Chicken shit pussy fucking asshole. Hei, oliko sulla jotain kotiläksyjä siinä? Mitäs sä katsoit, Matti? Savage Harbor. Oi, eli Sylvester Stallonen veli Frank Stallone näyttelee tässä elokuvassa. Kyllä. Ja sitten oli toi Jim Mitchum muistaakseni. Joo, se oli joku Christopher Mitchum. Chris Mitchum. Chris joo. Mitchum. Okay, joo. No niin, mitä siinä tapahtui? Kerro nopeasti. No tässä nämä on 2 semmoista sailoria, jotka tulee niin kuin puolen vuoden välein suunnilleen niin kuin kaupunkiin. Mm. Ja sitten tuli niin kuin himaa ja saman tien se toinen lähti baariin ja toinen lähti kotona käymään tai jossain. Se sanoi, että mun pitää hoitaa pari asiaa. Mm. Sitten se näkee, niin kuin, kun yhtä naista yritetään niin kuin raiskata autossa ja se menee tietysti heti väliin ja pelastaa sen naisen. Sitten tulee niin kuin heti ensimmäinen awkward niin kuin tuijotuskohtaus. Nämä on sillä lailla, niin ne niin kuin rakkautta ensisilmäyksellä, se on niin kuin ihan match made in heaven, niin kuin, ja siis se on uskomatonta. Ja no tämä toinen kaveri tapaa baarissa sit naisen, sen strippari heti rakastuu siihen siellä, ja no sit menee niin kuin päivä suunnilleen. Tässäkin on tämä aika niin kuin hukkuu tosi pahasti, ei yhtään tiedä kauanko siinä menee, kun ne kerkeää tekee vaikka mitä. Mut sitten okei, nämä merimiehet lähtee takaisin merille ja sitten nämä naiset jää sitten nyyhkyttää rannalle ja sitten tämmönen ilkeä rikollispomo Harry Kane. Just niin kuin se jalkapalloilijakin. Niin se kaappaa tämän naisen ja niin kuin pistää sen niin kuin huumeriippuvaiseksi ja prostituoiduksi. Ja sitten kun puoli vuotta myöhemmin tämä taas tulee tämä Frank Stallone sinne kaupunkiin, niin se alkaa etsimään sitten ja sitten se alkaa kostaa sille härrylle. Mm. Siitä tämä leffa niin kuin kertoo, että tämä on niin kuin joo, uskomattoman kömpelö. Joo, muistaakseni tämä on aika älytön filmi ja kyllä. Se on säälittävän paska. Säälittävän paska, just sillä tavalla, heti siinä alussa siis tämä rakastumiskohtaus tapahtuu niin kuin varmaan niin kuin 5 minuutin leffan jälkeen. Siinä heti tuli sillä katsojalle niin kuin hymy naamalle, että jaha, tämä on tämmöinen filmi. Okay. Juuri joo, tämä on niin kuin täysin avutonta sontaa. Mutta se oli kuitenkin tehty hyvän tahtoisesti, että siinä yritettiin, niin kuin hyvät yritti voittaa pahat. Pahat oli tosi ilkeitä ja hyvät oli tosi kädettömiä, mutta niin kuin jotenkin se vaan kääntyi hyvin. Joo, ja siis mä tykkäsin siitä, että siis se on niin kuin yritetty oikeasti tehdä hyvää elokuvaa. Ihan vilpittömästi yritetty tehdä niin kuin vaikuttava elokuva, mutta ei ole ihan taidot riittävät. Ei ole kyllä. Ja siis Frank Stallone vetää ihan niin kuin Sylvester Stallonen Rocky-rooli. Siis niin kuin se yrittää mahdollisimman paljon olla niin kuin Rocky on Rocky ykkösessä. No niin kuin, oho. Se on oikein vähän kiusaannuttavaakin jopa se, että kuinka se, niin kuin, se yrittää niitä manereita ja muuta sinne. Okei, mitä sä antaisit tähtiä tälle elokuvalle? Mä oon noin 3,5 tähteä. No niin, se on aika hyvä. Se oli hyvä elokuva. Mä katson sen mielelläni uudestaankin niin kuin jossain vaiheessa. Joo. Ari, sullakin oli jotain kotiläksyä. Sulla ei ole varmaan tämän mukana nyt. Ei ollut mukana, minä palautan ensin. Minä sain The Warrior jatko-osat 2 ja 3 kotiläksyiksi. Ai että. Et Warrior 1, mä rakastan sitä elokuvaa. 2 oli myöskin Pärry Priiman priimaa. Sanokaa Pärry, kun haluatte priimaa. Kyllä. Taas oli pahat hollantilaiset, fantasiataikoja ja muuta. Ja sitten siinä loppua kohdalla mä yllätin, että täällä on muuten aika paljon niin kuin, naissotilailla mättöä. No mä okei. Okay. Siinä oli kaikki vaan kivat niin kuin hetki. Mikäs niistä on se Blind Swordsman? Se on just se 2. Se oli just itsellä se positiivinen yllätys oli tässä 2, että Pärry Priima ei ollutkaan päähenkilö. Sehän pyöri se tarina sen sokean tyypin ympärillä. Niin se oli vaan, okei, hienoa. Ja tässäkin just se, että okei, tavallaan joku turnamentti on siellä ja ollaan tää sokea tyyppiä vastaan. Ja sitten tarina siirtyy sen puolelle, kun ottaa toi Pärry Priima ja se sokea mies yhteen. Sitten
lopulta ne sitten alkaa, miten pystyy arvaamaankin ykkösen myötä, että ne alkaa yhdessä pahoja hollantilaisia vastaan taistelemaan. Mm. Ja se on hienoa sitten, kun kolmonen kun alkaa, että se ei alkaa pahoilla hollantilaisilla, vaan tulivuoden purkauksessa. Mitä? Onko unohdettu pahat hollantilaiset? Heti sen jälkeen tulee pahat hollantilaiset. Joo, mitä sä noille antaisit sitten? Niin kun... Morion kakkoselle haittaisin 4 tähteä. Joo. Mä olen sen 2 kertaa kattonut, mä katson ehkä sen 3. kerran. Kolmonen, mikä oli tää ninja-juttu. Joo, Warrior and the Ninja. Joo. Se on välillä niin pimeätä se kuva niin, sitten niin. Siinä, että se on vaan siinä, että mä joudun AVP2 tasolla niin oikeasti koko ajan skarppaa sen suhteen. Ja sitten kun siinä on pistetty sitä perusninjailua, mitä minua ei ole todellakaan mitään vastaan, mutta se on vähän niinku sitä fantasiajuttuja, mitä Indonesia fantasiajuttuja on korvattu sen perusninjailulla, niin se on vähän 3 tähteä. Että oli kiva. Kyllä mä saatan senkin uusia, vaikka 2 kertaa olisin kattonut. Mutta siis ilman muuta noi kaipaisi siis Warrior the Ninja ja sitten Warrior Against the Blind Swordsman, niin kaipaisi ilman muuta tämmöistä HD-treatmenttiä. Että kyllä. Oliko nää jotain DVD-tä, mitä Ari siis ne oli VHS. Onko se missä on ne dubatut alkutekstit? Joo, joo. Se klassikko. The Invincible Warriors! The Invincible Warriors, vaikka siinä selvästi lukee Warrior Anthony. Ei kun Warrior Against the Blind Swordsman. The Invincible varmaan. Starring Barry Prima and Advent Bangun. Sitten sulla oli Kääpiö Bondikin oli toi. Joo, For Your Height Only oli. Mä viihdyin yllättävän paljon sen elokuvan parissa, vaikka se oli se yhden gimmickin varassa. Koska se oli niin tykättävä se pääosa jätkä. Sitä jaksoi tsempata. Että siinä huomasi, että hei, täällä oli ihan oikeita stuntejakin ja tollaista. Ne piti hauskaa tällä. Mutta sitten oli nämä 2 Bruce Lee-elokuvaa. Bruce Lee! Joo, Bruce Lee! Ja siellä oli Challenge of the Tiger. Ai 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 ai. Siellä oli just, että aina kun oli toimintaa, se sattui kirjaimesti tuon nurkan takaa. Että kun Challenge of the Tiger alkaa silleen, että meillä on tämä steriilipyssy täällä näin. Me tapetaan ihmisten spermat ja sillä me tuotaan koko maailman. Niin sen jälkeen yhtäkkiä vaan kirjaimesti nurkan takaa alkaa toimintakohtaus. Aivan mahtavaa. Ja aina kun sitten kun ei ole toimintaa, niin se on vaan tissejä. Joo. Niin. Mutta siis niin oikeastaan toi sama resepti pätee kyllä ihan varmasti Ninja Strikes Backiinkin. Joo, aika lailla, mutta se on, että Ninja Strikes Backissa ei ollut Richard Harrisonia. Ja Richard Harrison on mahtava, koska Blood Depth. Joo. Että, no niin. Että Challenge of the Tiger, se oli kiva, että semmoinen 3,5 tähteä. Mm. Ninja Strikes Back, niin se oli vaan, tämä oli vähän enemmän peruskuttua, 2,5. Että, oikein kivoja elokuvia. Kiitoksia, kun laidasit. Ja sivistit minua. Kyllä, joo. Ei, ilo on minun kyllä, puolella. Tämä oli sivistävä kokemus, kyllä tämmöinen. Mutta sitten, meillä on tämmöinen paketti nyt saapunut USA:sta. Ja tätähän siellä me olemme tänään saapuneet katsomaan. Onko sitten siellä lisää sivistystä? Täällä on nyt sivistyksen kehtoon avautuu tästä nyt se sitten, että se on saapunut Severin filmiltä USA:sta. Se jäi mulla tulliin saakeli ja jouduin maksamaan 30 tullia. Mutta kyllä se varmasti on sen arvoista. Kerrohan nyt siellä mitä helvettiä siellä on. Oi. Sä oot tilannut tämmösiä joulukoristeita. Joo! 1000 määrin tuli. Oi. Aika hienoa kyllä. Jouluun ei ole enää pitkä matka. Ei ole. Joulu on tullut täällä. Täällä on joku helvetillinen kyllä, paketti. Kyllä näet. Oi. Christopher Eurokryptov, Christopher Lee. Oh, montako shit leffaa? Se on 12 filmiä. Ei kun 6 filmiä. 8 Blu-rayta, 6 filmiä. Plus siellä on se kirja mun mielestä. Ei kun 9-disc bookset. Okei. Ja plus CD. Ja niin, siellä on joku CD. Onkohan se jotain niin kuin musiikki? Siinä on varmaan musaa sitten. Siinä on kyllä taas. En tiedä missä vaiheessa ikinä. Hetkinen, tämän Sherlock Holmesin Deadly Necklace, Crypt of the Vampire, Torture Chamber of Dr. Sadism, Challenge the Devil. Käsillä. Nämä ei ole niitä tunnetuimpia Christopher Leen elokuvia. Kyllä, ole. Että ei ole. Tämä on. Avaa se, tota, se muovi siitä, niin katsotaan sisään. Mitenköhän mä saan tämän turvallisesti avata. Tästä. Tapassa. Niin leikataan tämä kartonkikuori pois tästä, koska niin kuin levythän tässä on se tärkeä niin asia. Just. No niin, mitä sieltä meillä löytyy? Minkälainen boksi? Mulla ei mitään tietoa, minkälainen toinen on. Painava tämä ainakin on. Tämä varmaan painaa 2. Siellä on varmaan joku kirja, kato sisään. Joo. Niin. No niin. Ui, joo, täältä. Castle of the Living Dead.
Challenge of the Devil. Crypt of the Vampire. Sherlock Holmes and the Devil. Tää niinku on olipas muuten hieno ilme tuossa äsken. Theater of Macabre. Torture. Ui ui, oho. Oho. No niin. Nyt on sitten kyllä, juu. Äkkiä piiloon, ettei YouTuben setä kat. Siinä. Ja täällä on, joo. Siinä on pitkä bukletti, joo. No niin. Kyllä on paljon luettavaa tässäkin. Tässä on taas kyllä vähän niin kuin työstettävää. Joo, varo vaan, ettei saa peräpukamia, jos pöntöllä luet näitä. Kiva takakansikuva. Joo. Mä haluan just tuommoisen Christopher Lee justiinsa vaikka vessaoven seinään. Joo, kyllä. Tuijottavaa. Christopher Walken is, Christopher Lee is watching you poop. Kyllä. Mutta se ei ollut se, mitä olemme tänään tulleet katsomaan, vaan se löytyy sitten paketista vähän syvempään. Jahas, kaive taas lisää täältä sitten. Täältä niin, löytyy käsiä, Invaders of Lost Gold! Oi, no niin. oi. Suomessa sinäkin löydät, Matti, tämän VHS-kaappauksen. Se on ei pakopaikkaa. Invaders of Lost Gold löytyy. Okei, nyt näyttää kyllä siltä, että se menee heti katselulistalle. No. Kyllä, ei mahda mitään. Mutta sekään ei vielä ole se, mitä olemme tänään tulleet katsomaan. Joo. Vaan se no niin, on rumpujen pärinää. Strike Command ja sitten se toisella seuraavalla se, mitä siellä on. Ai, vittu, Strike Command! Oh shit, barhe. Oho. Eli Red Brown. Ai. Uunituoreet Red Brown -elokuvat. Vaikka tässä muuten ei mun mielestä näyttelystä Red Browni tässä kakkosessa, mutta ainakin ykkösessä näyttelee Strike Commander ykkösessä, ja se on ehkäpä kenties Red Brownin se magnum opus kyllä. Joo, kyllä. Mitä se on? Joo, nyt tää kestää niin kauan. Nyt tää hyvätä hiiltä. Mitä se huuhui? Huhhuh, vittu, tää on kuuma. Yritettiin pihalla kuvata, mutta se alkoi ukkostaa. Ja siis jumalauta, voitte katsoa, että kuvitella, että täällä on 30 astetta lämmintä tuo pihalla ja sisällä on, en mä tiedä, mutta kosteja ainakin on. Ja meillä oli erittäin hikinen, se sopi tää hikinys, sopi meinaan näihin leffoihin, koska katsottiin nyt Strike Commando, vittu, ykkönen ja kakkonen. Kyllä, tästä me fantasioitiin jo pitkän aikaa ja nyt me viimeinkin saimme sen tehtyä. Kiitos Antti, kiitos Matti ja kiitos Ari, että olitte paikalla. Ari Zal. Eli nämä saapuu just Severin filmiltä, nämä Blu-rayt, mitä tässä näette. Ja katsoimme kummakin Blu-rayilta. Ja tässähän oli semmoinen mulle yllättävä asia, että nämä kummakin oli extended kutteja tässä. Mm, ja nämähän on meille ainakin kauhean tuttuja filmejä. Joo. Ollaan siis Tämä Strike Commando 1 katsottu monesti VHS:ltä. Joo, kyllä. Siis mä muistan, että näitä on kyllä jo niinku hervantavuosina kelailtu. Niin. Ja mä veikkasin, että mulla on ollut toi Strike Commando 2 itsellä hyllyssä silloin niin joskus siellä 90-luvun loppupuolella, kun vähän VHS:iä alkoi hylly ilmestyä. Mm. Kyllä. Mutta nyt ne on sitten nähty teräväpiirtona ja täytyy ihan ekana sanoa, että oli kummassakin on todella terävä kuva kyllä, ottaen huomioon minkä tyylisiä filmejä, siis minkä tasoisia nämä on, italialaisia tämmöisiä hieman siidi, halpis tuotantoja, niin hyvin ne on saanut kuvan sieltä niin kuin kuitenkin perattua. Niin kuin oliko tässä 4K-masterointi? Ei sanota. 2K, Mastered 2K from the original negative. Joo. No, ei se mitään. Hyvä. Äänessä ei kauheasti ollut kehumista, mutta kuva mutta oli siis kyllä. Strike Commando, niin tämä saaga, niin, tai nämä kaksi leffaa, niin näähän on Vincent Donin, eli Bruno Matteino. Bruno Mattei. Näitähän ollaan aikaisemminkin laatuleffa kerhossa katteltu innokkaina näitä Bruno Mattein leffoja. Ja ehkä toi Strike Commando, niin siinä ei ollut ihan niin semmoista blatant rip-offia. Mm. Siis että semmoisia, niin kuin mitä Mattei parhaimmillaan osaa tehdä, siis ihan kuvakuvalta niin kuin pöllitty juttuja. Vaan, eli että niille katsojille, jotka ei tiedä, niin Bruno Mattei on erikoistunut siis apinoimaan amerikkalaisia toiminta- ja kauhuelokuvia. Ja mun mielestä ehkä näistä se törkein on ehkä Robovaar, joka ottaa suurin piirtein joka toisen kohtauksen niin kuin elokuvasta Predator. No entäs sitten Shocking Dark? Shocking Dark, no se ottaa Aliensista, vaikka sitä markkinoidaan Terminator 2. Mutta kuka näitä laskee?
Älkää kysy. Älkää kysy. Tämä on niin sekavaa tämä nimisysteemi. Joo. Mutta siis tota, niin, tämä nyt oli tämmöinen Strike Commando, niin, siis ykkönen, niin sehän on loisto esimerkki tämmöisestä italialaisesta commando actionista ja oikein menevä sellainen, ei ole yhtään valittaa. Ja... Joo, eli siis se alkaa siitä, kun he ovat tekemässä tehtävää ja sitten Christopher Connelly, mikä näyttelee tätä ylintä kenraalia vai mikä majuri se nyt on, niin hän välttämättä haluaa räjäyttää nämä pommit ennenaikaisesti, joka johtaa sitten tämän Ransomi, eli Rambo Ransomi, Red Brownin tota noin, niin, tippumisen jokeen, josta sitten se löytää semmoinen. Hän pyörtyy jokeen ja jotenkin hän kuitenkin selviää ja löytää sitten pienen vietnamilaiskylän. Ja tuota noin, niin siellä sitten tutustuu tähän vietnamilaiseen perinteiseen ranskalaiseen jonkin vastarintaäijään. Ja päättää sitten pelastaa nämä kaikki vietnamilaiset sieltä ja tulee hakemaan loput sitten apujoukkojen kanssa sitten. Mutta sitten tämä kusipääkenraali, kuka se nyt olikaan sitten, tämä Christopher Connelly, puhutaan vaikka Christopher Connelly, niin hän ei missään nimessä halua, että Ransom tulee elävänä takaisin ja kusettaa sitä. Ja... kusettaa kerran jos toisenkin. Niin, niin, eli siis näissä on aina näissä Bruno Mattei filmissä, että juoni vähän niin kuin kiertää aina ympyrää, kunnes on 90 minuutin kesto täytyy ja voidaan pistää loppukävyä. Mutta tässä oli kyllä sillain, niin kuin, että ehkä sillä juonella ei ole niin väliä luonnollisestikaan, vaan niillä semmoisilla lukuisilla ikimuistoisilla yksityisillä kohtauksilla ja ehkä niin kuin parhaiten mieleen jääviä täältä, niin kyllä löytyy siis lukuisia, mutta siis nyt oli tota Extended Cutissa, niin täytyy mainita se, että siinä oli se loppukohtaus, se alkuperäinen pitkä loppukohtaus tai loppukohtauksen jatko, vähän niin kuin epilogikohtaus, minkä mä oon YouTubesta vaan nähnyt. Missä joo, mä en tiedä, onko se sensuurileikkaus tässä, mutta siis tästä puuttuu kokonaan tämä loppukohtaus, missä tämä amerikanski, tämä venäläinen Alex Vitalen näyttämällä venäläinen pahis tulee sitten vielä kerran Jakuda! Rautahampaiden kanssa ja hän on niin kuin selvästi Bondista ottanut mallia ja yrittää purra Red Brownia, mutta Red Brown tunkee käsikranaatin hänen suuhonsa ja heittää hauskan kasku venäläisistä hammaslääkäreistä ja sitten lähtee naureskelemaan kohti aurinkolaskua. Mutta siis muuten tässä oli semmoisia jotain poistettuja kohtauksia, se, niin kuin muutama puhekohtaus, mitä huomattiin tuossa katsellessa tähän. Mitenkään niin kuin kauhean merkittävää. Ei oikein. Mutta hei, heittäkää te sieltä yksi lempikohtaus tästä elokuvasta sitten. Aloita vaikka Ari sieltä. Kyllähän se on tietenkin siinä, että kun se tutustuu siellä vietnamilaiskylässä, joka löytää sen ja pitää huolta. Ja tutustuu tähän niin kuin yhteen poika ja naiseen. Ja tuo kaveri ja alkaa nämä Disneyland-keskustelut. Joo, Disneyland. Hän, joo, kerro sitä, minulle Disneylandista! Kyllä, siis se on ihan ehdoton lemppari. Se on se paikka, missä Mikki Hiiri ja Akuankka asuvat ja siellä on hattaraa ja popcornia. Kyllä. Yes. There's cotton candy, and chocolate milk, and Baltus. The magic jam. And he can't wait to grant your wishes. No siis lempparikohtaus ehdottomasti liittyy myös tähän pikkupoikaan. Mutta se on siellä lopussa, kun tappelee sen Alex Vitalin kanssa. Remember that little Chinese boy in the village, huh? Called Lao. Nice boy, wasn't he? I killed him last. He had such fragile bones. Me ollaan monta kertaa puhuttu siitä, että okei, se on varmaan niinku, tiedätkö, se on ottanut sen pojan ja sitten yksitellen katkonut sieltä niinku, luita niinku paljain käsillä. No nää menee ihan käsillä poikki. Okei, se oli sun puolella. Joo, ja siis se oli, mä muistan, me ollaan jo niinku hervanta-aikana 20 vuotta sitten naurettu samalle jutulle. Joo, aina hoettu sitä. Siis mun mielestä se koko loppu käy sillain, niinku siis ylipäätään siinä on ihan älyttömiä siis semmoisia yksittäisiä kuvia, se on jotenkin tosi sellainen absurdisti kuvattu ja leikattu, että siinä on niinku semmoisia nopealla sykkeellä semmoisia niinku erilaisia iskoja ja sitten ne päät toiseen. Ja sitten tosiaan se, että se niinku vielä just se niinku kuvaa sitä Mattein niinku elokuvan tekotyyliä, että se siis alkaa, ne alkaa tappeleen, niin ne on jotenkin semmoisten patsaitten ympäröimällä temppelialueella. Sitten seuraavassa kuvassa ne on vaan yhtäkkiä keskellä viidakkoa. Ja sitten tietysti se lopullinen, kun ne tappelu loppuu, se antaa finaali-isku, niin sitten se putoaa yhtäkkiä tämmöisen 20 metriä korkean vesiputouksen päältä. Ja sitten tulee se legendaarinen Amerikanski! Siis totta kaihan ei normi katsoja niin kuin tietää sitä, tai jos et sä ois sanonut tätä näin. Niin.
Joo, täysin saumaton. Joo, täysin saumatonta leikkausta. Niin. Järven rannalta yhtäkkiä. Have to see to believe. Muutenkin se kyllä teleporttautuu pitkin leffaa sinne. Joo. Ollaan keskellä viidakkoa. Seuraava kuva se on jonkun ihme tämmöisen niinku laajan järven tai jonkun muun vesistön. Mm. Niinku. Joskus se on selkeästi hotelli takapihalla justiin. Se on kuvattu alakulmasta sen takia, että me vaan saadaan ne palvut tuonne taustalle. Se on kyllä se, että tämä on sillain tarjoaa kyllä niin kuin jatkuvalla sykkeellä tämmöisiä hienoja kohtauksia. Siis mäkin sanoisin samaa kuin Antti, täydennän vaan hieman vastausta. Mun mielestä ehkä se viimeinen 15 minuuttia on niin kuin tosi kovaa tykitystä. Siis siinä tulee se venekohtaus sitä ennen. Eli jostain syystä Red Brown yhtäkkiä riisuutuu ja hyppää johonkin vesistöön järveen. Siis se on siellä iso järven rannalla. Se on joku iso järvi tai meri ja sitten se ui sinne yhteen vietnamilaiseen sota-alukseen ja heittää sinne käsikranaatti, jossa näyttää olevan sytytyslanka, heittää niitä ympäriinsä ja sitten siellä tulee se Rambo 2 tyylinen kohtaus, missä joku alkaa kuristaa sitä sieltä ylhäältä ja sitten se lyö puukolla. Ja sitten kun se hyppää sitten, I'll fatter you tower kill! Mitä helvettiä se sinne? I'll fatter you tower in heaven! Se ei ole vittu selvää. Mutta siis sitten ihan heti seuraava kohtaus tästä on siellä, niin kuin just alkaa se loppukähy. Niin se on ihan uskomatonta tykitystä. Ja vielä sitten kun se jatkuu sinne Manila Today ja sitten se ampuu siellä toimistossa kaikki Christopher Connellin. Niin, siis se on semmoinen Terminator 1-tyyppinen kohtaus, missä tämä elokuvan sankari kävelee vaan sinne toimistorakennukseen ja ampuu vaan siellä niinku semmoilla M60-konekiväärillä. Niinku se mitä tuossa katsojassa huomautettiin, että ilmeisesti täällä toimistorakennossa niiden normaali toimistotyökalu, yksi niistä on rynnäkkökivääri ladattuna siinä pöydällä. Kaikilla niillä äijillä. Kaikilla on rynnäkkökiväärit heti, ne on valmiita heti ampuu. Niinku. Joku siiterkin vaan menee heti, mä hain aseita, tuolkaan aseita. Joo, mutta siis kaiken kaikkiaan niin kuin mun mielestä tosi, siis erittäin paljon, erittäin iso suositus, jos oot roska-elokuvan ystävä. Joo, niin kuin, joo, siis joo, ihan top notch, niin kuin Strike Commando 1 on varmasti semmoinen, johon sinun kannattaa. Strike Commando, kyllä. Ihan varmasti, mä heittäisin kyllä niin kuin, varmasti, erittäin vahva 4 tähteä, ellei jopa 4,5 tähteä. Kyllä, sama. Joo, kyllä. Vittu 4,5 tähteä, vittu Strike Commando, vittu. No niin, katsotaan sitten tähän väliin. Tosiaan niin Villeltä sain kotiläksyksi viime kerralta tämmöisen mahtavan 80-luvun myöskin roskatoimintaelokuvan kuin Savageddon! Wow! Savageddon! Joo, tää on tämmönen tosi upea Vinegar Syndromen Blu-ray ja oli tää on julkaistu mun mielestä just siis on Suomi vanha VHS. Joo, ja mitäs tässä Lance Henriksen tulee? Tää on aika westernmäinen Lance Henriksen yksinäinen susi saapuu tämmöiseen tuppukylään jossain Meksikon rajalla ja sinne sitten tulee prätkäjengi pistämään haisemaan ja sitten kyllä tapellaan ja aseita ja tankkeja ja kaikkea mahdollista ja tosi tyhmää ja tosi älytön ja niinku just semmoinen mistä tykätään, että suosittelen kyllä kaikille lämpimästi myöskin sillä lailla, vaikka hyvä double feature voisi olla Strike Commando ja Savageddon. Joo, ja se mun mielestä tosi solid semmoinen 80-luvun, semmoinen roska actioni. Ja Lance Henriksen vetää kyllä hyvän roolin, siis kunnon kivinaama siinä ja ei kyllä yhtään niinku... Ja George Kennedy. Niin, George Kennedy myöskin, joo. Ja tässä on myös semmoisia ihan, mä en nyt muista kyllä ihan tarkkaan mitään yksittäisiä kohtauksia nyt mainita. Se parturikohtaus oli. Niin, parturikohtaus oli, se on pakko mainita. Siis siinä on semmoinen, yksi prätkäjengiläinen menee parturiin ja parturi alkaa leikkaamaan sitten partaa ja sanoo, että olen uudestaan syntynyt kristitty ja haluan puhua asiakkailleni Jumalasta. Ja prätkäjä on, että hei, mua ei kiinnosta vittuakaan mikään jumalapaska, et leikkaa nyt vaan se parta. Ja se antaa sille 2 varoitusta ja kolmannella kerralla se sanoo, että hei, nyt sä niin menit liian pitkälle ja viiltää kurkuna. Ai että, mahtava. No niin. Siinä oli mun mielestä se kohtaus, kun se yksi Lance Henriksen kuristaa piikkilangalla sen yhden äijän, jos muistat. Joo. Niin se kohtaus oli leikattu muun muassa siitä suomalaisesta kasetista. Okay. Mä tarkastin tämän. Mutta se oli yllättävän vähän leikattu, kun ottaen huomioon, toi on kohtalaisen väkivaltainen. Joo, kyllä että... siinä on ja semmoiset niin ihan squibit on paikallaan laitettu. Paljon, ja, kyllä. Tulivoimaa löytyy ja semmoisia niinku brutaaleja finish him -liikkeitä muistaakseni löytyy useampi. Paljon... Hei, se oli kans hauska, kun sen papin päälle ajettiin tankilla. yes. No niin, paljon kun tulee se oli vielä lopussa sitten, kun se pappi oli auton katon päällä ja sitten se tankki tuli siihen ja jyräs sen tälle ja sitten se niinku meni se auto sellainen niinku tämmöseen niinku oikein kupuraan ja sitten se varmaan se litistynyt papin ruumi oli siinä, niin sitten siinä oli vielä loppukohtaus sellainen, että siellä niinku
semmoinen lapsi ja tämä nainen niin kuin juoksi siihen autolle. Ja sit mä vaan niin kuin, en vaan voinut ajatella, että niin, että tuossa on se litistynyt papin ruumis koko ajan, tuossa noin, missä noin niin kuin, huutelee Lance Henriksenin perään, että eikö se sellainen, mennä sinne johon. Mutta joo, kyllä mä sillä annoin muistaakseni siis 7 tai 8, eli 3,5 tai 4 tähtiä. No, fine. Riippuu varmaan vähän tunnelmasta. Kyllä. Joo, no kun kerta kotiläksyissä ollaan, niin annetaan uudet sitten seuraavan kerran. Uudet läksyt. Laatuleffakerhon kotiläksyt best. Hei, Arille mulla on oikein, sullahan on nykyään VHS-nauhuri. Kyllä se on, nyt on tullut takaisin. Ai, nyt kun sä oot kattonut näitä indonesialaisia filmejä, sä oot päässyt veren makuun niin sanotusti. Voi kyllä. Niin, minä annan sulle Rambu. Rambu, kun sä katsot sen ensimmäisen 5 minuuttia, niin sä tulet varmaan putoon tuolista jos et. Ai että. Näytäpä sinne kamera. Ai että. Tee introne. Luet takakansiteksti sinne. Elokuva täynnä tulta ja toimintaa. Taistelija Rambu on innoittamana tehty tiukka toiminta-elokuva. Suurten esikuviensa tyyliin tehtyä räjähtävää toimintaa. Yes. No niin, ja sitten Mätsille, sä kun uhosit tuossa, että sä voit kyllä katsoa niin kuin enemmänkin filmejä, niin kuin paketteja. No, siis mä tykkään sitä, että mä pystyn niin kuin tutustumaan johonkin vähän syvemmin. No hei, kuule, jatketaan sulle vinegarilla, eli etikkasyndroomaa saat. Tässä on 3 elokuvaa. Aha. Taatusti on tissiä kyllä. Jaa, näytäpä sinne. Omalta kuvaakaan. No niin. Ise Akademi 1-3. No, okei, niin. Vähän niin kuin poliisiopisto. Joo, kyllä. Ei paha, ei paha. Mm. Linnea quickly. Oi. Kingerlyn poliisiopisto. Kingerlyn on se pornotähti, niin se näyttelee sinne kanssa. Mutta sillä on vielä joku Kingerlyn Allen. Sitten, Antti. Mitäs mulle? Niin, Antti, jatkaen tätä Red Brown-hommaa, niin mä en tiedä, onko sä nähnyt tätä. Mutta jos sä oot nähnyt tänne, voidaan vaihtaakin, mutta ootko sä nähnyt ikinä Red Brown-elokuvaa, jossa näyttelee myös hänen kanssaan Christopher Lee, ja Arisen tietää jo, mikä tämä elokuva on. Se on Howling 2. My Sister is a Werewolf. No niin, en ole nähnyt jo. Säällään katso. Red Brown ottaa kiväärin käteen. Se on mahtava elokuva. Ja hei, siinä on ehkä elokuvahistorian parhaat lopputekstit. Kun ne näet, niin ymmärrät. Eikö me muuten just puhuttu Howlingista? Oliko se nelosessa, missä seuraavalla on Strike Commando 2? Vitosessa. Mä en ole varmaan ikinä nähnyt Howling 5. Mikä se marsupilaami toi sen elone. Mutta siis se näyttelijä, mikä näyttelee tässä Strike Commando 2, näyttää siinä kulma, on yläosattomissa sitten. Hmm. Mutta tää onkin hyvä aasinsilta. Joo. Strike Commando 2. Meillä oli vielä Strike Commando 2 ja Kuoleman Commando. Joo. Tosiaan, tämähän onkin jo uudempi sillä tavalla, että on tehty 87. Ja se, mikä mulla oli, muisti oli pätkinyt niin pahasti, ja varmaan toi tyyppi tuossa etukannessakin vähän nyt hämää sillä tavalla, koska se epäilyttävästi saattaisi muistuttaa niin kuin tätä Strike Commando 1 kansikuvassa olevaa mukailmaa Red Brownista. Tässä ei olekaan Red Brown. Ei ole. Tahallaan on tehty kyllä Brownin näköinen. Tässä, sen sijaan tässä esiintyy semmoinen kaveri kuin Brett Hull, vai mikä se oli? Ei Brett Hull. Huff. Mutta tämä on meille Brent Huff, ja se on meille aika tuntematon näyttelijä, ja eikä se kyllä kauheasti mitään järkevää ole tehnytkään, mutta Brent Huff näyttelee tässä Ransomia taas jälleen kerran, Michael Ransom, eli sama hahmo, mitä Red Brown näyttelee. Ensinnäkin tästä tulee heti iso ongelma, missä on Red Brown, koska niin kuin, come on dude. Kyllä 87 vielä Red Brown, täysillä mukaan. Niin. Ehkä sillä oli liian kova liksi. Mutta sitten seuraava suuri pettymys tulee tässä, että tämähän ei ole mikään Commando-elokuva ensinkään, vaan tämä on oikeastaan Indiana Jones rip-off tämä elokuva sitten taas. Commando elementeille. Siis tässähän tämä Michael Ransom sitten kusetetaan tähän tämmöiseen juoneen, että sen vanha joku Eversti-kaveri, mikä on pelastanut sen hengen Vietnamissa. Tämä näytetään siinä alkutekstijaksossa, niin se muka kidnappataan sitten, ja nämä kidnappajat vaatii $10 miljoonaa, 10 eri timanttina sitten, ja se saa ne timantit, ja okei, mä menen viemään nämä Ransomit sinne, ja
Ransom vie ransomia. Niin, mutta yllätys, yllätys, tämä Richard, sanon nyt toi Richard... Harris. Richard Harris näyttää, eli siis niin kuin laatunäyttelijä, näyttelee tätä, ketä... Sir on, Richard. Sir Richard Harris on kidnappattu, mutta hän sitten paljastuukin Traitoriksi. Tämä on varmasti, tämä ei mikään spoileri. Kaikki, joo, ekan kerran kun sä näet sen siinä, niin, sä tiedät. Tämä on ihan selvä peli. Joo. Ja sitten alkaakin ammuskelu siinä ja sitten kuuluu sellaista typerää musiikkia ja sellaista niin kuin hassu hauskaa niin kuin whimsical music. Joo. Mä en tiedä mikä tämän niin kuin teksti on. Sellaista ihme sirkusmusiikkia siinä on koko ajan ja sitten tämmöistä niin kuin vähän tosi, niin kuin just sanoit Indiana Jonesin, niin siinähän on paljon ihan täysin suoraan Indiana Jones ja eli, kadonneen aarteen metsästä istä pöllyttyä kohti. Mun mielestä tämä Strike Commando 2 ei pölly niinku Ramboista kuin ne kaksi kohtausta. Siis se yhden kohdauksen se on siellä veneillä. Mutta sitten taas... Joka niinku, oli pöllitty myös ykkösen. Joo, kaksi kertaa itse asiassa tähän ykkösen oli pöllitty. Okay, eli kolmannen kerran. Niin, niin mutta niinku toi pölli, taas toi Strike Commando 2 pöllii sitten kadonneen aarteen metsästä tosi monta kohtausta. Se baarikohtaus, missä muijalle se on se ryppykisa siinä. Se koko natsipahis, se valkoisella luussa oleva. Sitten tämä... Se on ihan samannäköinen. Niin. Tää tota no niin tää se auto takaa. Siis se rekka tuormurilla auto tuormurilla ajoi se toimintakohta. Se on muuten itse asiassa kadonneen aarteen metsässä. Se on ehkä mun yksi suosikki toimintakohtaus. Tää toimintakohta ei ehkä ihan yltänyt. Ei ihan niin hyvä. Se niinku selvästi näkee että se auto menee niinku tyyliin 5 kilometriä tunnissa sinne. Jos kun mä odotin vaan koko ajan että siellä menee joku lapsi pyörällä ohi. Joo, se selvästi näkee. Ja sit tosi paljon just tätä niinku näitten päähenkilöitten, eli kun sinä sit se löytää sieltä sen Timanttien palautusreissulla löytää sieltä sitten tämmöisen blondin kovanokkaisen baarinomistaja naisen, kuulostaako tutulta, niin se koko niin kuin näiden ransomin ja tämän M:n niin kuin henkilökemiahan on siis ne, ihan kokonaisuudessaan pöllitty. Ainoa vain, että hirvittävän huonoja näyttelijöitä hän ne on molemmat. Juu, siinä oli, sitä oli kyllä tätä paljon liikkeellä tässä elokuvassa kyllä, että niin kuin huonot näyttelijät, huono musiikki, huono ohjaus, kaikki on niin kuin, verrattuna Strike Commando 1. Niin kuin, siis tämä oli monipuolisesti kehno. Joo, monella eri tasolla. Mutta siis kyllä mä niin kuin sitten lopussa, kun päästiin taas vauhtiin, siinä oli keskivaiheella, oli tosi pitkä semmoinen, missä rämmittiin vaan niin kuin viidakossa ja vähän mietittiin, että mihin me ollaan menossa ja unohdettiin, että oltiin johonkin menossa ja sitten taas oli timantit hukassa ja mietittiin, että mihin ne nyt taas siinä itse asiassa keskivaiheella oli valehtelematta 15 minuutin pätkä ainakin, missä niin kuin kysyttiin toistuvasti, okei, okay, where are the diamonds? Where are the diamonds? Ja siis se on mahtavaa siinä keskivaiheella, kun ne rämpi siellä viidakossa ja paljastuu tämä Richard Harris, että se on todellakin se pahis. Kun siinä on hetki ollut vaan rämpimistä ja paskajaamista, niin no Bruno Mattei tyyliin pitää pistää Predator-hetki siihen, kun löytyy ruumis sieltä helikopterista. Niin, niin että sekin jo. Joo, tässä ei muuten hetken ripovattu mitään. Niin. Pistetään se joku ripov. Joo, meillä on taas Predatoria hetkeen tehty. Niin. Mutta sitten lopussa kyllä mun mielestä niin kun saatiin taas oktaanit kuntoon ja kone tuli ja se, että lauloi ja räjähdyksiä ja myöskin vähän one-on-one tappelua ja semmoista ja ihan niin brutaaliakin meininkiä. Ja kyllä mulle ihan hyvä maku lopuksi jäi kuitenkin sit suuhun, vaikka se oli ollut vähän semmoista rämpimistä se keskimäinen näytös. Ja tämä Extended Cut oli mitä 92 minuuttia. Joo, se ei ollut, toihan oli ykkönen, oli 106 minuuttia. Se ei tuntunut niin. Kyllä yhtään. Se ei tuntunut yhtään liian pitkältä. Mutta tämä tuntui ehkä vähän pitkältä. Se tuntui pitkältä. Joo, ei tuntunut vaikka sellainen kaksi niin kuin, tosi pitkää keskustelukohtaista laitettua. Koska ne oli niin paskoja. Ne oli niin hauskoja justiinsa. Se oli niin jotenkin luokattoman huonosti. Mutta niin kuin, siis toi Strike Commando 2 ei mun mielestä edes ole... Niin kuin, siinä ei ole niinku semmoista niinku kauhean hauskoja juttuja, niinku siis sillä, että vaikka se on niinku vaan huono. Huonolla tavalla huono. Niin se on näitä niinku loppupään Bruno Mattei-leffoja, niin, että mitä sillä on niinku Cruel Jaws ja tämmöiset näin, niin onhan ne paskoja, mutta siis ne on väärällä tavalla ehkä paskoja kuitenkin. Koska ne on nämä tietyt hetket, just, jotka saattaa naurattaa tiettyjä katsoja, just kun esimerkiksi toi, että kuinka, mä en muista milloin viimeksi on ollut elokuva, missä toi nopeutus jää justiinsa mieleen. Varsinkin se loppumätön nopeutus, voi herra. Kannattaa katsoa, mitä Brent Huff on mieltä tästä, täällä meinaan sen haastattelun. Joo, tarvinkin katsoa. Mä katsoin siis IMDb:stä, se on tosi paljon näytellyt siis semmosia niin kuin jotain ihan yksittäisiä jaksoja, joissa on ihan siis nimekkäämmissäkin niin kuin TV-sarjoissa ja sitten jotain B-toimintaa. Semmoista
straight to video, eli tosi pienen luokan näyttelijä, mutta kauheasti sillä oli krediittejä kyllä. Mm. Eikö sä ton kohdalla sä mainitsit King Kongin? Joo, ensimmäinen entry IMDb:ssä oli, että se on se 70-luvun vai onko se 80-luvun alun King Kongissa, niin ekstrana, uncredited. Ei tässä suosikkikohtauksia tätä tähdetä. Mä oon vähän unohtanut, että missä siellä oli. Mutta... Onneksi siellä hyviä? Periaatteessa elokuvassa suosikkikohtaa vaan siinä alussa alkutekstien jälkeen, kun hetki on kulunut leffa ja Ville on siinä... Hei, mutta tämä ei ole muuten sinänsä vähän originaali juttu. Tämä ei oikein niin hirveästi ripoa mitään. Heti sen jälkeen alkaa Indiana Jones ripoffaukset ja muut tommoset. My bad. Se oli hieno. Mutta jos elokuvasta itsestään pitää valita, minä joudun valitettavasti valitsemaan sen loppupätön, koska se nopeutus se oli ihan niin mahtava kieliposkella meihinkin. Mä saatan oikeasti katsoa tuon uudestaan. Tuossa oli jotain omituisen kierroa viehätystä, mutta en mä tiedä, kaksi ja puoli. En vihannut sitä. Mä tykkään sitä, että tämä, joka oli muuten tämä naispääosan näyttelijä, niin se oli vuoden 77 Miss Maailma. Oh. Hmm? Niin, mä tykkäsin siitä, että siinä oli se juomakisa, mikä oli kopioitu taas Indiana Jonesista. Mutta ne ei vetänytkään shotteja, vaan ne joi tuopillisen kaljaa. Ja tämä näyttelijä oikeasti joi tuopillisen kaljaa tosi nopeasti. Se joi aina miehekkästi. Mä annan siitä propsit Miss Maailmalle. Toivottavasti se teki sen siellä kilpailussakin. Todennäköisesti. Tämä on mun kykyni. Mutta kyllä mäkin joudun antaa ehkä 2,5. Se on melkein 3, mutta en tiedä ihan pystynyt kallistumaan 3. Vähän sama juttu itsellä. Kyllä se niin kuin jos, että onko se 3 vai onko se 2,5, niin kyllä se on se 2,5 sitten. Se on... Ei oikein voi niin kuin sanoa, että se oli silloin, just sekin vielä, että siinä oli se keskikohta, keskiosuus oli niin puuduttavaa rämpimistä, että kyllä niin kuin kännykkä oli sitten kädessä nopsaa ja vessassa piti käydä ja sillain, mutta... Mutta kyllä, niin kuin sanoin, niin siinä lopussa oli sitten, saatiin vähän sitä actionia liikkeelle eri tahtiin, niin jäi sillä lailla ihan hyvä. Joo, siis kyllä, tämä kokonaisuutena ilta oli ihan mielenkiintoinen ja mukava. Oikein mukava. Täytyy sanoa se, että kun mehän katsottiin nyt tuossa keväällä katsottiin kamerat, niin tämä oli ehkä paljon helpompaa katsoa näitä tämmöisiä vähän länkkärielokuvia ja siis tämmöisiä, niin kuin, missä niin tapahtuu. Siis montakos laatuleffa-iltaa meillä oli pelkkiä kamera-iltoja. Niin, siis se oli vähän semmoista tällä kertaa. Toivottavasti katsojakin siellä tykkäs yhtä paljon kuin me. Ilman muuta Strike Commando suosittelee. Jos haluaa jatkaa siitä, niin Strike Commando 2 voi sitten kyllä senkin ottaa. Ei mitään, hei. Kuulkaa seuraavan kertaan ja muista tilata kanavaa ja kommentoida, jos sulla on jotain näistä sanottavaa, kenties kotiläksystä jotain sanottavaa, pistä kommenttia vaan rohkeasti alle, niin vastaillaan niihin sitten joo. Ei tässä mitään ja nyt sitten heti pyörimään tänä iltana. Oi, tässä kyllä. Olisi hyvä treffileffan paikka nyt meillä. Kannesta mä näytän noin niin kotona, niin mä luulen, että se on innokas sellainen vastaan, että joo, mä teen pari leipää ja sitten mennään katsomaan. Pari leipää. Näin on. Joo. Leipähän se oli. Leipähän se oli. Kyllä. Oi. Yes. Oi, tää oli hyvä. Tää oli kyllä hyvä. Täällä on juliste. Kiitoksia jätkät. Oli hauska. Kyllä. Joo, kiitos vaan. Kyllä oli tosi hauska. Ai. Joo, kyllä.